asettaa, mutta se paikka meidän tarvitsee, että tämä viimeinen sessio tästä meidän seminaarista. Meillä on tässä viimeisen tunnin aikana katsoa sitten sitä, tarkoitus katsoa sitä arjen kurimusta, niin se oikein sitten näyttää. Ja meillä on täällä sitten kokemuspuheenvuoron käyttäjiä. Piti olla alun perin 4 kappaletta, mutta Liisa Syväsalmi on sairastunut, mutta häneltäkin on puheenvuoro, eli kuullaan sitten hänen kirjoittamansa puheen. Mutta eikö me pitänyt tätä puhetta mennä asiaan, sillä taitaa olla Lidevalin Jussi esimerkiksi, joka oli listannut. Ole hyvä Jussi, käyttämään omaa puheenvuoroksi. Kiitos puheenjohtaja. Hän heti pohtunut tätä otsikkoa vahvasti elämän arjen kurimuksessa, ja onko se pitää kurimus elämää elää, niin elää ihan normaalia elämää. Kurimuksen herrissä voidaan julkista vettä, kolossa koulua, osuoka, tehdä hankkeha, ja sen alla jossa siinä on tuonne yöliikkeitä, ruoja ja ruokaa ja kylkeä meidän täysin. Minä olen 49-vuotias. On ollut kiva osallistua tähän tilaisuuteen. Olen hyvinkin ajatuksia herättävä ja kaikki tavoin jännittävä. Mun puheenvuoro tässä on nyt tällainen vähän akateemisempi. Aion puhua teille tästä tämmöisestä kieletason esteettömyydestä ja esteellisyydestä. Mä en näytä teille ensimmäistäkään slaidia. Mä haluan vaan, että kuuntelette mua ja ne, jotka näkee tätä katsellakin. Ja ihan ensimmäisenä pidetään tämmöinen käsiäänestys. Tai ei tarvitse koskaan käsiäänestyksiä. Arvioikaa, katsokaa minua ja arvioikaa. Kuinka hyviä mun työnpuoli on? Saatte huutaa oikea vastausta, ei tarvitse arvoilla epäkyy, joka on ihan tulevaa niin kuin... 64, 69. Yllättävän hyvin, 62 oikea vastaus. Vastaus hiukan yllätti, koska yleensä ihmiset alkaa sitä hetkistä kahteen. Päästiin, kun sähköpyörätuolessa on kysymys. Sitä vaikka minä en koskaan olisi niitä soita, eikä tee mitään paikkoon. En soita mitään paikkoon, että on mahtunut, että pääsee teille, koska jos mä sanon sinne puhelimen päähän, että mulla on sähköpyörätuolessa ja toisessa päässä mulla on panssarivaunu. Eli... yksilöllisiä eroja tuolissa on paljon ja jotkut on pieniä ja jotkut on suuria. Mutta se on tässä yhteiskunnallisessa ajattelussa pyörätuoli edustaa jollain tavalla tämmöistä erityisen hankalaa asiaa tai tavararyhmää. Ja kuitenkin mä haastaisin katsomaan tämän päivän kaupunkiliikenteessä esimerkiksi lastenvaunuja. Nykyään lastenvaunut on aikamaisia höyletyksiä ja monet niistä on paljon suurempia kuin yksikään pyörätuolisuudessa tässä salissa. Mutta niitä ei koskaan ajatella vaikeina tai hankoina. Niitä ei oteta sillä tavalla kaupunkisuutuksikaan rohkella tapauksena huomioon, vaan otetaan ne huomioon. Tässä yhteydessä mä myöskin sanoisin, että tämä nykyään emansipatorinen tapa kulkea kaupungilla vauvineen ja pikkulapsineen ja istua katilossa, niin on meidän vammaisten ansiota. Me ollaan taisteltu nämä esteettömät paikat ja katilot ja ravintolat, joissa nyt sitten näillä lastenvaunuilla on ikäpäin kulkea. Minä olen ollut aina sairastunut, mä en ole aivan invalidi, niin mä sairastan syytänsä saapa perinnöllistä. Mä olen vaikea iotautio, jonka ohjeistuotteena tulee syöpäkasvaimia, jonka vuoksi mutta on amputoitu sekä kädetetä jalat. Ja minulla on sitä varten ainakin omassa mielessäni jonkinlainen perspektiivi tähän, että mitä se vammaisuus on, kun olen asteittain vammautunut yhä paremmin ja paremmin. Ja se maailmankuva muuttui heti ensimmäisen amputoinnin jälkeen, kun tuli proteesi.
yhtäkkiä katsoin, että yhteiskunnassa on tarttumaan paljon kakkosia, erittäin huonosti helpotettuja jalkakäytäviä ja lyhyttäviä raskaita ovia. Koska kun oviakin kun avaa, niin sinne käytetään koko kroppaa, jos vasta on yksi neljäsosa pois, niin se heti vaikuttaa siihen käyttäytymiseen. Sitten seurasi manuaikoinen tulivaihe ja lopuksi olen siirtynyt tähän sähköön tulivaiheeseen sähköön, joka tuolta kautta tuli esimerkiksi nämä ilotaksi vasta tutuksi. Kun mä käytän tämmöistä ilmaisua kuin siirryin pyörätuoliin, mä en hyväksy tämmöisiä ilmaisuja kuin joutua pyörätuoliin tai pyörätuolipotilas. Huomittu. Tai sidottu. Ja potilaita on muista vaan sairaaloissa, eikä minua ole kukaan tähän tuoliin sidonut, eikä pakottamaan. Mä olen tämmöisen ihan vapaaehtoisesti käyttöön. No nyt tää kuulostaa just niin, mä olen sitä akateemiselta ja ihmisten kaupalliselta ja silloin se on syykin. Mä olen keskikäännöltä koulutukselta, niin filosofian ylioppilas Jyväskylän yliopistosta ja kävin 6 vuotta elämässä niin tekstianalyysiin ja kirjallisuustieteeseen ja filosofiaan. Ja silloin opin tämän, että sanoilla on merkitystä, miten puhutaan, miten sanoja käytetään. Sana kantaa ajatusta ja mitä selkeämpi sana, sitä kirkkaampi ajatus. Kun vammaisista tehdään lehtijuttuja tai televisiojuttuja tai mitä hyvänsä, niin siellä melkein aina tulee tämmöinen lause, että rekoista huolimatta hän elää etänahkiista elämää ja pääsee menemään sinne sun tänne. Ja kun tämä totuus on, että nimenomaan pyörätuolin avulla tämä ihminen pääsee menemään. Eli pyörätuoli ei estä liikkumista, vaan se nimenomaan mahdollistaa sen. Eli minä rakastan klassista musiikkia, mä olen tuolla musiikkitalolla käynnissä jotain parhaillaan pari 3 kertaa kuukaudessa. Mä olisin jumalattoman hankala kontata sinne. Mä kentän sinne vaikka sairaalla sännyllä. Eli pyörätuoli on hirveän kätevä väliin silloin, jos jostain syystä tämän jalkoja ei pysty käyttämään. Totta kai se jalka ja kävelykyyli olisi kaikkein paras, mutta kun se on nyt pois, niin pyörätuoli on seuraava hyvä vaihtoehto. Ja mä ihmettelen tätä stigmaa ja leimaa ja tätä ihmisten päässä olevaa jonkinlaista ahdistusta, mitä pyörätuoliin liittyy. Koska jos me katsotaan vaikka silmälaseja, niin ei me koskaan sanota ihmisille, joka käyttää silmälaseja taas, että sokeita kattaisi edessä heti 3, niin vähän. Vaan ne ajattelevat, että okei, kun hänellä on silmälaset, niin sitten hän näkee. Ja silmälaset auttaa näkemään ehdotusta. Jos on tekohampa, niin auttaa syömään. Jos meillä on pyörätuoli, niin sitten ajattelee, että joo, ei se pääse mihinkään. Eihän se ei pääse, jos on pyörätuolissa, niin se pääse liikkumaan. Tämä on yksi asia, mitä haluaisin muuttaa. Ja mä kuitenkin ajattelinkin tässä tämmöisen, että tässä on kysymys tämmöisestä ajattelun ja kielenkäytön esteellisyydestä, joten pitäisi pyrkiä pois tästä näkyisi oppia jollain tavalla ajattelemaan toisella tavalla siitä, mikä on esteellistä ja esteettömyyttä. Eli toistan vielä, että pyörät voi estää liikkumista, vaan se nimenomaan mahdollistaa sen. Toinen käsite, minkä mä haluaisin romuttaa, on tämä liikuntaesteinen. Mulla on tiukka, hyvä ystäväpiiri. Mä oon kaikki samanlaisia kuin minä, paitsi että mä olen ainoa sen ystäväpiiri vammainen, joka kiukka on perusterveyden esikäisiä ammatillisia ihmisiä. Ja jos me ollaan millä syö tahansa liikenteessä, niin ensimmäinen, mitä on varsinkin naispuoliset ihmiset, mulla aina huuttaa, että mä ajan liian lujalle, perässä ei kukaan pysy. Ja toinen on, että mä haluan kävellä liian pitkiä matkoja, että pitäisi ottaa vähintäänkin taksi. Siis mun pitäisi ottaa taksi, että he, kun he eivät jaksa kävellä. Ja mutta ei, kun jos on pari 3 portteliakin matkaa, se on aika ravittavasta toiseen, että siinä melkein saa välillä käyttää. Mun mielestä on muuten kävellä ihan hyvin, mutta näitä vaikka on tehnyt sitä ei.
Ja tämä on yksi nimenomaan se, mitä mä olen tässä yrittänyt sanoa, että se totta kai sitten käy niin, että kun mennään, niin tulee niitä tilanteita, että he pystyisivät jaksamaan jatkamaan matkaa, mutta minä en. Mutta tämä on kuitenkin siis se, että mä katson olevan erittäin liikkuva ihminen. Mutta se, että kun se matka tyssää, se tyssää nimenomaan sitten tähän huomassa rakennettuun ja suunniteltuun ympäristöön, jossa ei myöskään ole noudatettu edes niitä lokeja ja määräyksiä, jotka olisi olemassa. Eli mä haluan lopettaa puhumisen tästä liikuntaesteellisyydestä, niin otan käyttöön uuden käsitteen liikuntaestetty. Mä katson olevan niin liikuntaestetty, kun mä kohtaan rakkusia ja liikuntaehtoja muistia tai liian korkeita kynnyksiä. Silloin joku on estänyt minua liikkumasta, vaikka mä haluaisin liikkua, niin edes. Sitten on myöskin tämä asetelma terveellinen ja vammaisten välillä siinä, että meillä hirveän paljon tuhlataan aikaa ja rahaa ja nimenomaan bisnesmaailmaa ja kautta tuhlaa rahaa siihen mitattaessa näitä ihmisvirtoja, että mistä ihmiset menee ja miten ne eivät mene. Puhutaan keskustan siirtymisestä ja kauppoja rakentaa ihmisvirtoja joka tee. Eli näitä askelia lasketaan tosi paljon, ettei ihmisille vaan tule liikaa vaivaa. Mutta sitten kun ajatellaan vammaisia, niin voidaan heti sitten näihin sisäänkäyntiin ja muihin, niin ne voi olla ihan missä tahansa ja niitä askelia ei kukaan laske, että ja täytyykö kiertää koko korttelia. Täytyy se sisään tuo väylä hakea jostain takapihalta keittiön kautta. Ja tämä on myöskin tämmöinen tasavertaisuusasia. 10 minuuttia on lyhyt aika. Lopetan tämän esitykseni. Muistetaan teitä vielä näistä kahdesta asiasta. Pörtökoti ei estä liikkumista, vaan mahdollistaa sen. Ja me kaikki täällä pelkästään liikuntaan estettyjä, ei esteellisyyttä. Tak. Thank you.